on taas vaarana, että me lähiöiden asukkaat vyörytään kantakaupunkiin ja vallataan ne. Nimittäin lähiöihinkin tuli nyt kaupunkipyörä. Toivottavasti uuden lähiöiden pormestarin eli Paavo Arhinmäen aloitteesta me ollaan saatu 1050 uutta kaupunkipyörää muun muassa Malmille, Kontulaan ja Jakomäkeen. Mennään katsomaan niitä. Tähän ne näköjään tuli ihan tähän ostarin viereen. Onpa hyvä. Ja täällä kyllä pitäisi olla jossain toinenkin piste, mutta täällä on kyllä jo noin muutama pyörä näköjään tullut. Mutta mä voisin kyllä jo rekisteröityä kaupunkipyöräilijäksi. Ei löydy sivua. Ei tänne pysty rekisteröityä. Mitä mä teen? Se on kuulkaa lähiölikan onnenpäivä. Ei kun oikeesti, siis tosi mahtavaa. Saatko ottaa tästä käyttöön? Mun pitää koittaa rekisteröityä, tuolla toisessa ei oikein onnistunut. Miten tää toimii? Jos sä haluat, että myös lähiöihin panostetaan ja tulee tämmösiä konkreettisia positiivisia asioita, niin äänestä Vasemmistoliittoa.